No vielä vaatii vähän ajoa. Ja niin ne pelitkin vaatis vielä vähän ajoa. Eli jäi tosiaan kamera tänne kämpille, kun tultiin sitten ilolla kotiin helikopterilennon jälkeen, niin mä päätin kyllä taas lähteä sinne South Pointille. Pelit oli kyllä hyvät ja siellä oli ajoa. Niistä peleistä nyt ei hirveästi mitään erikoismainintaa ole, koska ne oli aika suoraviivasta, että mun ei sillä tarvinnut tehdä mitään ihmekikkailuja, kun se oli aina, että valuet tuli kotiin. Ei tullut minkäänlaisia spotteja, missä olisi tarvinnut yhtään sinällään miettiä, että kaikki oli tosiaan ihan ABC suoraviivasta, että mä en sinällään huonoilla käsillä siellä pelannut, että pari kertaa joutui kippailemaan, mutta ne tietenkin oli, että kun ei omat verot sitten osunut, niin ei siinä. Pelit on mennyt siis todella hyvin täällä, eli plussalla ollaan isosti näistä pokeripeleistä ja myös tuo Plus EV Blackerikin, niin se huitoo tuolla ylärimoissa. Tänään on tässä suunnitelmassa sitten vähän siistiä tässä vielä ja sitten lähdetään ajelemaan tuonne Hoover Damille käymään. Tää katsoa, miten paljon se vesi on laskenut siellä sitten viime kerran, kun kävi siellä 2015, jos siellä ylipäätään on mitään vettä enää tällä kertaa. Onnekkaasti mukaan pitäisi jaksaa kävellä tässä kuumuudessa. No yritetään. Sieltä tuli vesikastelu, joku kaatoi vähän vettä alaspäin, niin se nousi ylös. Massiivinen kompleksi kyllä tämä. Tuolta katsotaan toiselta puolelta, miten paljon se vesi on laskenut. Se vesi on tuolla alhaalla ja se on joskus ollut täällä ylhäällä noin valkoinen viiva. Vähän on vettä kadonnut, muutama litra valunut jonnekin. Mitä? Ai hypätä tästä tonne. Ei kannata. Tarkoittaakohan toi, että rakentamisessa kesti 4 vuotta? Vai mitä? Pistetään fact checki tähän näin. No nyt se on taas kerran nähty. Olihan se yhtä iso kuin viimeksi, mutta vettä oli paljon vähemmän kuin viime kerralla. Nyt sitten lähdetään jälleen tästä takaspäin Las Vegasiin ja katsellaan jatkoa taas siellä päin. No niin, ollaan tässä pari tuntia kämpillä just vähän chillattu. On ollut ihan lyhyt, mutta pitkä päivä, raskas ja kuuma on ollut. Ruuasta tuli maha täyteen ja toi Andrew Niemi laittoi mulle viestiä, että hän on MGM:ssä pelaamassa nyt, että on selättänyt covidin tossa ja oli negatiivinen testi, niin lähti sinne peleille ja sanoi, että tuu käymään siellä, mulla on sulle uusi huppari. No mähän lähden sitten käymään siellä niin ja siellä on yksi suomalainenkin pelaamassa sitten 600 PLOta. Se on varmaan monipäiväinen eventti ja käydään vähän moikkaa sitä samalla, mutta ajellaan sinne MGM:ään ja katsotaan, että mä löydän sieltä. No Mose ei näin, mutta Neeme ainakin istuu tässä pöydässä ja vaihdetaan pari sanaa.
Huh? How are you, man? I'm good. How are you? Great to see you. That's the more important question. Doing much better. Let me go look at this button hand real quick. Sure. No worries. No, vähän on tiukka, mutta oli vaan 3X. Pitää siis laihduttaa vähän, että mahtuu päälle paremmin. Ja ehkä sitten ensi kesänä tai ensi talvella. Katsotaan. Anna palaa. Anna, tietenkin. Hyvä. Sä näytät siltä Simpsonien hahmolta siltä hullulta pankkiäijältä, siltä ketä murhaa ihmisiä. Nämä sun hiukset on ihan samanlaiset. Mä kattelin tuolta takaa, niin sit mä tajusin, että se olit sinä. No niin, nyt alkoi tauko tuolla turnauksessa. Tulin siksi aikaa pelaa käkkyä tähän näin 1-2. Käydään katsoa, jos me löydetään se mestari tuolta. No niin, tässä ollaan nyt käkkypöytien vieressä ja Niimi tuli tähän istumaan nyt. Pelit loppu hänellä tuossa PLO-turnauksessa ja otetaan tähän pari kinkkistä kysymystä. Ja yeah, so Niimi, and this is Finland. Hello, Finland. Finland. Greetings to all of you. This is the second time I'm gonna have you on my vlog. Right on, right on. Right on, that's 5 years ago. Actually, repeat. third time if you count the Westgate, Okay. when we met. Back 2019, I think. throwing it back to Yeah. the Westgate days. Those are some fun days. Yeah. So congratulations on the ambassador of WPT. Thanks, How's that feeling? It's an awesome feeling, to say the least. This is like such a major goal that I've had for myself. I mean, like you think back in the day, like when people were getting signed by like major online poker sites and things like that. That was something that sort of like went away for a while. It happened. It was a major sort of goal to achieve earlier on in the poker boom, and then at least in the United States, a lot of the online poker sites sort of went away. Yeah. As we still try and fight through the nonsense that is the poker legislation here in the U.S. So. A lot of those sorts of partnerships and deals became less of a thing, but to link up with a company like the WPT, which has been around ever since those early days, Since the beginning, and has always been like one of the most premier brands in the industry, and to work with a company that's like been a part of so many people's first impressions of poker. It's cool because they've got the TV side of things down. I do the YouTube thing, so to like sort of join forces to try and like provide as big of a window as possible to poker is great. And like I said, like a company like that, to be able to check that goal, check that checkbox, of attaining that goal with a company that is as revered as that one. It's a dream come true. yeah, I can believe that. And it's funny that the WPT is actually the first thing that got me into the poker. That was the first time I saw poker, and I think it was Eurosport in Finland that showed the TV show. I mean the TV episodes and stuff like that. And I was like, at first I don't think I got into poker, but then I saw Daniel Negreanu in the TV, and he was being like me at that time. Like crazy wacko guy, like full of energy and stuff like that. And I mean they created so many characters. If you think about like Antonio Spandiari, Phil Locke, Scotty Wynn, like all these different people that would show up on the. We had it on the Travel Channel here in the U.S. So, they would go to all these different exotic locations around the world, and so they would show all these venues and different things, these countries. And then there's the poker, of course. So we had it on the Travel Channel. That was so many people's first exposure to, the final table and all that drama. That was exactly part of the show. Yeah, that's the thing. Well, I mean that's a huge milestone for you. But the next question I have is, speaking of like Scotty Wynn and Spendiari and people like that who are like old legends. Yeah. And now it's time for the new legends to born, and you are one of them right now. How does it feel for you to imagine that there's full of people here like who look up to you, like people look up to the old legends? I mean, they're not old legends. I'm not trying to. Sure, a lot of them are going to be around for a long time still. And it's it's hard for me to like ever call myself a legend. It's not something I would ever do. I would never use language like that. But
just when people come up and say hi or whatever, that they love the videos, it's always really cool because everyone's always so friendly. Yeah. Everyone is always so appreciative of the videos, you know. And then you might get, of course, there's always going to be trolls online, but it never happens in person, you know, in real life. So whenever someone comes up and says hi and you know, they say how much they like the videos and they've been watching for years now. I've been doing this for like 5.5 years. It's awesome. Yeah, it's for sure cool. Like, you know, a lot of times poker can just be like this real, it can be a grind. It can be, you know, just, you can focus real heavy on the game theory type stuff. Yeah. And there's not a lot of personality when you get into the weeds of it, but then you interact with all these people who watch from all over the world. It's really cool to see and to hear from them, like what the videos mean to them. And Yeah. you know, maybe it doesn't mean all that much to somebody, maybe it does, you know, maybe somebody else it's like, you know, they watched through the lockdowns, the pandemic, or you know, they were in the, I get messages that people say they were in the hospital and they were watching, you know, and it got them through like 2 weeks of the hospital time or something like that, you know. So it's been really cool for a while and continues to be with these new developments and stuff. So Yeah. it's awesome. For sure. Yeah, I get to meet people from Finland and hang out Exactly. with them and interact and multiple times on their blog and stuff like that. And they bring me chocolate from Finland, so it's Not great. licorice this time. No licorice, which I'm happy about. Yeah. Well, I mean, anyways, like you said, people are nice they come to talk to you, and it's nice that you have time like this to skip from the table. I mean, you're not playing at the moment, but Yeah, I just busted the tournament, but luckily you're a friendly guy, so I give you time. Not Exactly. not just go directly to the car. yeah. Well, I mean, I do hope you keep posting the videos on YouTube because, like myself and thousands of other people, they enjoy it really, really much. And like you said, there's trolls on the internet, but they stay on the internet. Yeah. Good people are on here in the real life. Yeah, it's okay. I mean, there's always going to be trolls, and I've sort of like come to learn that, like, you know, it doesn't really have anything to do with me in particular. There's always going to be someone who's like just kind of unhappy with where they're at and just kind of lashing out. So Yeah. it's all good. It's all good. But yeah, I'll definitely keep the videos going. Like, I signed a deal with WPT, so I sort of have to anyway. Yeah. But no, You're it's forced into it now. yeah, I wouldn't know what else to do with myself anyway, though. So it's all good, and I'm definitely going to. So yeah, appreciate all your support and everything. All right. So that's Nimi from here, Las Vegas, and I'm gonna go back to Finland and enjoy videos some more. Thank you. Goodbye, everyone from Finland. Noin. Me tultiin tähän Jonesikö kattele pyttyä, että niinku silleen, että pumpita vielä tästä kotiin, kun mennään tuohon mitään. Mikä mätkästä tää oli? Joku tämmönen hyperipariturva. Semmonen flip and go käytännössä, että mennään siihen kattoon ja sit viedään toi tonne kotiin Suomeen, niin eiköhän se siitä. Mutta kirjahylly on aina tilaa sen verran saada. No niin, hyvä. Mennään ostamaan sisään. No niin, sitten ei muuta kuin GL ja ei kun menoa. Edellisen kerran kun mä pelasin täällä MGM:ssä turnausta, niin mulla meni varmaan 45 minuuttia. Mä ajattelin, että se on niin mun ennätys siinä, että kuinka pitkään turnauksessa pysyy mukana. No pistettiin paremmaksi tällä kertaa ja alkoi 2 jakoa niin ulos turnauksesta ja ei varmaan peliaikaa mennyt kuin 10 minuuttia. Joku tossa tosiaan alkuun sai 31 pp stackiin. Sitten tuli ensimmäisen käteen, mä olin isolla blindilla. Joku sovesi sieltä Ollin 97 kiloa ja mulla on 125 kiloa pp:llä kongit. Otan maksun ja siellä on naulat ja naulafoppi. Jäi joku 24, miten Masa laskee sen enää siinä. Ja sitten jostain keskeltä painoin Kalle Akka suitilla ja sitten joku paino uudestaan päälle ja oli taas naulat ja ei päässyt ohi. Näin ollen tästä tuli ehkä mun nopein turnaus ikinä ja se on mun viimeinen turnaus tälle reissulle. Ja tossa on vielä toi plus CV pläkä, niin käytetään vielä rahat takas sieltä ja nyt lähdetään nukkumaan.